Meillä on vähän taipumusta määritellä strategia, kun se ei pitäisi olla määritelmä, vaan suunnitelma. Ja Suunnitelma on jotakin, mikä pitäisi toteuttaa. Ja strategia on viime kädessä niin suunnitelma menestymisestä tulevaisuudessa. Ei tarvitse olla mitään muuta. Ymmärrys, jossa puhutaan ihan siitä, että, että, että miksi me pärjätään niin kuin me pärjätään. Miksi joku asiakas ostaa meiltä? Miksi joku asiakas lakkas ostamasta meiltä? Miksi joku ei ole koskaan ostanut? No, miksi joku hakee meille töihin? Sielläkin päästään näkemysvaiheeseen, jossa me otetaan kantaa siihen, että mihin tulevaisuuden kilpailu me ollaan tätä, tätä liiketoimintaa tätä yritystä valmentamassa. Mihin maailma menee ja miten me mennään asemoitua siihen. Näiden seurauksena meillä alkaa olla jo käsitystä tämmöistä niin strategisista olettamuksista, minkä perusteella me lähdetään sitten tekemään valintoja, joka on se kolmas vaihe. Ja, ja sitten neljäntenä tulee sitten se toteutus, että, mikä on, niin kuin viittas, mikä on se systemaattinen tapa sitten sillä arjen keskellä oikeasti vaan niin päättäväisesti Läpi viedä niitä valittuja tärkeitä asioita. No niin, tervetuloa tänne neuvottelijakanavalle. Tänään on kirja-arvostelu. Me pelastetaan strategia ainakin, jos Mika Sutiselta ja Antti Haapakorvalta kysytään. Tervetuloa tänne neuvottelijastudioon. Kiitos. Kiitos. Ja ilmeisesti ajoitte tuota suorana Kuopiosta tänne päin tänä iltana. No ei ihan nilkkasuorana, mutta ajeltiin tuossa rauhassa ja parannettiin maailma siinä samalla ja, ja, ja tuota, saattiin. Tässä kuulumiset. Sitten joo. Viimeinen. Tämä on tar tarinan virallinen versio. Joo. Niin. Autossa kyllä on ihan mukava jutella, niin ilmeisesti aika hyvin tuttu juttu keskenään, niin että hieman samannäköisiä, saako näin sanoa. Niin tuota, <tum> <tum> tuota. <tum> tuota. <tum> Mutta tota, miten te löysitte toisenne ja miten tämä kirja syntyi? Mistä me aloitettaisiin? Kuinka kaukaa haluat se se tarina ei ei, ei, tämä on pitkä formaatti. <tum> Anna mennä vaan, voit kertoa. No, se voi. Tota, niin, sitten on varmaan viisi vuotta aikaa, kun pondattiin jossain, to, jossain tuota, kokkareilla. Toki oltiin sillä tavalla niin naamatuttuja ja muutenkin, kun ollaan samasta kaupungista. Mutta mulla oli siinä kohtaa ollut vähän haussa semmoinen, että saataisiin tuohon Talent Reoille tämmöinen tota, seniorimpi sparraaja. Ja sitten tota, taas, taas, jos mennään virallisen tarinan mukaan, niin, niin yhden lonkeron rohkaisemana sitten vedin Mikaan sen syrjimmälle ja kysyy, että tota, löytyisikö jotain kulmaa yhteistyölle. Ja sitten meillä oikeastaan niin kuin se lähti syvenemään sitten. Hmm. Se oli itse asiassa, ajatus oli silleen hauska, se oli, oli, itse asiassa sen jälkeen, että mä olin jo päättänyt ja itse asiassa ilmoittanutkin EQTlle, että mä tuosta toimerin paikasta pois ja siihen vaan sit meni vielä reilu puoli vuotta ennen kuin se todellisuudessa tapahtui. Joo. Kuinka pitkällä se siinä muuten siis olit? Siis no, sehän... mä olin siis 2010 vuodesta sinne 2018 tilikauden alkuun, että, että silloin, Silloin tän 2018 tilikauden ensimmäisenä päivänä, niin silloin toi David otti ja hän on jatkanut siitä eteenpäin. Joo, sehän on pörssissä hyvin pärjännyt ja mm. mulla on Mauno Mäyräkoira ja mulla on sekä kortti, että voidaan siitäkin puhua siitä strategiasta, sehän on tässä kirjassa yhtenä, yhtenä kuljetuksena tässä, niin öö, ehkä sitten... Antti, niin onko sulla hallituskokemusta itsellä? Jo? no joo, totta kai noissa omissa yhtiöissä ja sitten, sitten muutamissa muissa, muissa yhtiöissä ollut. Ja, ja tosiaan tuossa niin talentereen hallitusta ollaan yritetty viedä sillä tavalla hyvin systemaattisesti eteenpäin, että syötäisiin omia lääkkeitä ja niin kuin sillä, silläkin rintamalla. Ja tosiaan silloin viisi vuotta sitten, kun bondatti niin mikä tuli meille ensin hallitukseen ja sitten hallituksen puheenjohtajaksi ja sitten osakkaaksi. Ja, ja tota, nyt ollaan sitten samannäköisiä kirjailijakollegoita. No, Sori, joo. Tämä on tämmöistä. Mä en sanonut sitä. <laughs> <M> <laughs> joo. mutta tuohon, jos sä sanot tosta, kun kysyit vielä, että mistä tämä kirja sai alkuunsa, niin, niin, niin siihen liittyy oikeastaan semmoinen, tarina, mikä, mikä ainakin itselle teki sitten semmoisen lopullisen sysäyksen tähän. Me käyty, ollaan käyty paljon tuota tuolla puijolla kävelemässä ja, ja, tuota, ihan, ihan niin kuin rehellisenä setämiehinä sauvakävelemässä. Kerran sattui tuossa sitten yksi syksy, että oli, oli valtavan kova syysmyrsky ollut ja kun me päästiin puijolle. me todettiin, että koko Pujo on aivan pimeänä. Mutta todettiin, että eiköhän me kuitenkin lähdetä tässä niin pimeyden keskellä tota, taivaltamaan niiden sauvo, sauvojen kanssa ja tota, ei ollut mitään muuta kuin se kenkien narina siinä tota, routaisella tiellä. Ja... Sitten mä tulin kysyneeksi Mikalta, että kun, kun mä oon niin tavallaan tietysti aina kuullut tätä, niin kuin sieltä sun täältä pätkiä hänen tarinastaan, mutta en ole koskaan kuullut sitä kronologisesti. Että voisitko kertoa sen mulle nyt? Ja tota, mikä sitten innostui, ja rupesi kertomaan. Ja mulle on jäänyt se hyvin maagisena se kokemus mieleen, kun me tosiaankin mentiin sille, sille pimeässä, kuuntelin sitä tarinaa, se oli tosi semmoinen niin mukaansa tempaava. Välillä väistettiin maahan asti tulleita tuota, voimavirtajohtoja. Ja, tuota, ja silloin ajatus, että olisi niin kuin, tosi mahtavaa dokumentoida, varsinkin toi osa niin mustia mirrin kanssa tuosta Mikan tarinasta. Ja se onkin sitten ollut yksi selkeä niin kuin punainen lanka tässä, tässä meidän kirjassa ja mä olen iloinen, että se tuli sitten tämän niin kuin vihreän opuksen kautta niin kuin osittain todeksi se haavis sitten. Mutta sitten siitä se laajeni tavallaan muihinkin yrityksiin, että täällä. Joo, se, siis sanotaan, sanotaan niin päin, että varmaan ajatus oli musta ja mirja käyttää, niin kuin tietysti strategiaesimerkkinä sitä on ollut kauhean helppo käyttää kaikissa puhekeikoissa ja muissa sen takia, että lemmikkibisnes on kuitenkin ihmisille aika yleisesti tuttu. Ja, ja, ja noin niin kuin oli ehkä ajateltu se, en mä ajatellut ennen kuin sitä kirjoitettiin, että itse asiassa että tulin sitten lopulta kirjoittaneeksi sen koko merin tarinan, sen valtavan transformaation siitä, siitä ehkä kituvastakin suomalaista yhtiöstä tähän nykyiseen formaattiin, että tietysti Täällä nyt ei euroista voi puhua, kun ne ei ole vieläkään julkisia, mutta onhan se niin arvonnousu mielessä huikea, että kun 2010 me ostettiin yhtiö, joka teki 20 miljoonaa liikevaihtoa ja puolitoista miljoonaa käyttökate tasolla tappiota, niin jokainen voi kuvitella, että mitä siitä on aikanaan maksettu ja nyt se sama yhtiö on, on melkein 1,2 miljardia parhaimmillaan niin kuin pörssiarvostukselta ja siinä nyt sitten kuitenkin tiedät, Pankkiirinä sen, että, tuota, että tavallaan siinä verrataan kuitenkin omenoita omenoihin. Joo. Niin, tuota, lähtökohtaisesti niin on, mm. on se niin kuin jännä tarina, kun sitä katsoo kymmenen niin vuoden aikavälillä, koska sitä arkea on elänyt joka aamu. Joo, laitetaan tähän tuota, alkuun sitten. Mä oon niin kuin tuskalla, että tästä on muuten siis mun kollegat e irvailu, että mulla on tämmöisiä, jos jonkinlaisia strategia himmeleitä ollut ja paras on ollut tässä tätä kaksi vuotta sitten, mulla semmoinen rakkauden kehä, jossa mulla on tämmöisiä niin kuin unioneja, mä oon 70-luvun lapsi, niin mä opetin itä-saksalaisen tuota, unionin me meiningin, jossa oli. mutta nyt mä oon päätynyt tämmöiseen tuota, tulevaisuussuppilomalliin, jossa niin kuin mm. tapahtumat on kapeassa suppilan alussa ja sitten ne niin kuin sinne kymmenen vuoden system level evolutionista, jossa sitten tavallaan näkyy kiikarilla ja jotain niin kuin disruption niin kuin aaltoja ja sitten siinä välissä on jossain strategia. Ja sitten teillä oli tämmöinen jonkinlainen espressopuristimelta espresso -puristimelta näyttävä oleva tuota strategia mallia ja, tuota, kun sitä sitten niin kuin vertailee, niin täältä neuvottelee yhteisöstä, niin tuota, tuli, tuli, kysymys, eli, eli tuo, tuota, Markus Maanoja huomioi siitä, että tämä mietti sen Miettisin suppilaa, kun vertaa tähän, niin voisi ajatella, että tässä on ehkä tämmöistä pienen askeleen liin filosofia tässä suppilossa, joka sitten muuttuu strategiaksi yli ajan, kun taas sitten teillä on jonkinlainen ehkä portterilainen systeemi, että tämmöinen struktuuri, strategialla. Mä en tiedä, tämä, hyväksyttekö tämän havainnon ja tuota, onko joka tapauksessa tämän pienten askelten... Lähiajan toiminnan ja pitkän aikavälin vision strategian välillä joku tie, jota sä löysit mm, tässä kirjassa. Niin. ehkä mä jotenkin niinku itse ajattelin, ajattelin sen, että kun tuossa tutustuin siihen sun malliin, josta on niinku helppo olla samaa mieltä tuommoisena niinku tavallaan makrotason tarkasteluna ikään kuin sitten siitä, että miten ne leijerit menee. Niin mehän tavallaan to, sillä suppilolla kuvataan sitä prosessia, mikä tavallaan tapahtuu siinä sun lohkon sisällä. Ja se, se suppilo yrittää kuvata sitä niin kuin, kunkin tämmöisen strategian määrittelyiteraation tai, tai sen sisällä tapahtuvaa ikään kuin kehitystä siitä, että siinä lähdetään suht, suht abstrakteista asioista liikkeelle. Et silloin kun tavallaan strategiaprosessia koeponnistetaan tai käynnistetään, niin me ollaan niin kuin suhteellisen maailman ja syleilevissä asioissa ja se tavallaan puristuu päätöksiksi. Et, et siinä mielessä vaikka ollaan kaksi suppiloa, niin me ollaan niin kuin, tämä on tavallaan meidän suppilo on niin sun suppilon sisällä. Joo. Joo, mm -hmm. ja toi on tavallaan toimintaohje, mikä teillä on. Ja siinähän voisi sit sanoa, että siinä on niin on ne neljä tasoa, miten näitä päätöksiä tehdään. Ja, ja, ja tota, ensimmäinen kysymys, tai kirjakin voidaan jakaa sille, että kuin miksi tätä strategiaa pitäisi tehdä. Ja sitten toinen on, että no miten, että mikä se, minkälainen se prosessi. Ja, ja sitten tuota, lopussa sitten olisi tämmöinen, tota, tai, tai, oikeastaan mitä pitäisi tehdä, minkälaisia prosesseja pitäisi tehdä. Ja sitten lopuksi on miten, eli se tavallaan johtavuus, ulottuvuus. Niin, voisitteko te ehkä kuvata, kuvata näitä kuvion niin kuin, tasot ja ehkä lähtee tuosta, että miksi, miksi tarvitaan strategiaa mm -mm. ja miksi strategia tarvitsee pelastamista. Niin. No mä voin aloittaa siitä, Antti. Voit, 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 ota, haluatko ottaa sen seuraavan, seuraavan kykä Tässä se, se keskeisin haaste on, on, on se, mitä me on koitettu ratkaista, niin on se, että me ollaan ihan itse tehty, siis me ihmiset, niin me ollaan tehty tästä strategiasta semmoinen käsite, että kun meillä oli kirjajulkkarit. Yksi suomalaisen merkittävän juomayhtiön toimitusjohtaja niin, niin esitti kysymyksen sille julkkareissa, että kun tämä strategian termi on niin pahoin tahriintunut, niin mietittiinkö me koskaan tämän kirja aikana, että me korvattaisiin se jollain muulla. Ja se kysymyshän ilmentää tätä ongelmaa. Me ollaan vähän pilattu tämä strategia niin terminä ja me ollaan ihan itse pilattu se. Me ollaan tehty siitä liian monimutkainen, me ollaan tehty siitä ei-innostava, ja sehän ei ole niin strategian vika, vaan se, sitä, että miten me ollaan sitä niin käytännössä käytetty. Ja, ja, ja jotenkin se ajatus siitä, että me ruvetaan keksimään joku muu termi sen strategian tilalle, niin siinä käy vähän sama kuin kaikilla muillakin termeillä, että sitten sit, kun hoidetaan sitä oiretta eikä ongelmaa, niin se probleema on siellä. Ja se mitä me on koetettu tehdä, ehkä siihen toiseen asiaan liittyen, mikä liittyy tänä päivänä siihen, että niin moderni ihminen hän ei sitoudu mihinkään muuhun kuin siihen, mitä se on ollut itse tekemässä. Ja se ei voi sitoutua mihinkään semmoiseen, mitä ihminen ei itse käsitä. Ja se johtaa siihen, että me tarvitaan semmoinen niin strategian tarkastelumalli, joka on riittävä yksinkertainen, niin kuin väheksymättä ketään, mutta joka on riittävä yksinkertainen siitä, että jengi tietää, että missä mennään. Että tavallaan se punainen lanka säilyy. Ja, ja oikeastaan sen seurauksena me nyt ollaan tätä niin kuin hiottuja, viilattuja. Ei tämä nyt ole tullut tässä tämän kirjan kirjoittamisen aikana. Tämä on totta kai niin kuin tässä on 25 vuotta työtä ikään kuin strategian parissa molemmat tahoillamme ja me ollaan sitä sitten tässä yhdistetty ja tällä hetkellä me ajetaan itse tätä strategiaa niin kuin tämmöisen nelivaiheisen mallin läpi. Ja jotenkin ne, ne niin kuin omat tavoitteet sille, että se olisi semmoinen, että jos tätä tehdään niin kuin joukkoistettuna organisaatiossa. Mä tykkään sitä osallistamissanasta. Englannissa on paljon, paljon parempi sana tämä co-creation joka ehkä sitten joukkoistuu Suomessa paremmin, niin me jotenkin niinku uskotaan siihen, että jotta niinku strategialla olisi minkäänlaista pitoa, niin se on pakko tehdä niinku joukkoistettuna. Ja sen mallin on pakko olla riittävän simppeli, koska muuten se ei tartu. Joo, ehkä Antti ennen kuin tähän sitten niinku prosessiin, niin sitten teillä oli tämmöinen erilainen niinku tutkimus, ja voidaan laittaa se tähän niinku YouTube-videoon niinku myös teidän niinku viisi havaintoa, niin sieltä tuota sit yksi äh, tämä neuvotteluyhteisön jäsen, Asko Kauppinen, niin kun käytännössä siis kysyi, että miten nämä hienot ideat saa vietyä käytäntöön. Ja tavallaan se on teidänkin havainto oli tässä tutkimuksessa, että ihmiset tota, on tähän tyytymättömiä. Että tavallaan voi olla hyviäkin malleja, mutta sitten se käytännön strategiatyön jalkauttaminen ei, ei toimi ja oli, annettiin omalle, omalle tuota, äh, toteutuksille arvosana 3-5 keskimäärin. Mun mielestä mm. tämä oli aika aika tuota, niin huomattava havainto, että, tavallaan, että joku siinä niin kuin on, ontuu on, on, tuota, siinä jalkauttamisessa, niin. Niin mitä, mitä, te niinku havaitsitte, että mikä siinä niin kuin harmittaa ja mikä, mikä siinä epäonnistuu? Niin. No, jos mä vastaan vielä tähän, niin saat sinä puhua pros prosessista, niin, niin tosiaan, tosiaan ja pelkästään meidän haastattelujen perusteella, niin joka neljäs yritys on sitä mieltä, että heillä on mielestään kelvollinen tapaa ikään kuin toteuttaa strategiaa. Ja, ja, ja niin kuin perimmäinen syyhän siinä on niin fokuksen puute. Meillä on vähän taipumusta määritellä strategiaa. Kun se ei pitäisi olla määritelmä, vaan suunnitelma ja suunnitelma on jotakin, mikä pitäisi toteuttaa. Ja, ja yllättävän monesta organisaatiosta, joka on ollut yksi keskeinen tämän kirjan, kirjan ponninkin, on ollut se, että puuttuu kokonaan niin kuin ajatuskin siitä, että pitäisi olla joku systemaattista systematiikka niin kuin strategian toteuttamiseksi. Et me kyllä suunnitellaan, me määritellään, mutta sitten kun se strategia on valmis, niin tavallaan sitten sen jälkeen on niin kuin tyhjä kuilu. Ja siitähän sen pitäisi vasta alkaa. Et niin kuin entinen, entinen keskolainen Harri Sivulla sanoi aikana, että hyvin suunniteltu on kokonaan tekemättä. <lain> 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 niin, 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 sehän niin, on tietysti strategiankin kannalta, kannalta niin kuin täysin keskeistä ja, ja, jotenkin se on, se on kauhean sääli. Se on Joo. kauhean sääli, että ne jää sitten, Sieltä puuttuu ne, ne rutiinit ja se systematiikka. Ja ehkä se on se sun hyvin suunniteltu, niin siitä puuttuu se co-creation, että se on sieltä Norsun luuttornista mm. alaspäin aseteltu ja se ei niinku niin uppo. Niin, ja vaikka se olisi niinku hyvin niinku yhdessäkin suunniteltu, mm. mutta jos, jos, puuttuu ikään kuin, niinku, prosessit, jotka yksinkertaisimmillaan on niinku, organisaatiossa, monissa organisaatioissa on kuitenkin ihan hyvät projektijohtamisen taidot. Mm. Tuodaan vain se prosessi siihen strategiaan, todetaan, että, että mitkä on ne muutoshankkeet, jotka on päätetty viedä läpi. Joo. No niin. Tavalla, niin. Nyt päästetään Antti, Antti kertomaan mm. vähän tästä nelivaiheesta. Joo. Oikeastaan mä, jos mä niin kuin jatkan tuosta, mitä Mika kertoi, että meillähän on niin kuin usein se, se haaste, että se, se puhti loppuu, kun pitäisi mennä sinne toteuttamiseen. Mutta sitten kyllä se, niin kuin se puhti saattaa loppua jo jo aikaisemminkin. Että tota, just esimerkiksi tuossa toki, toki tossa matkalla juteltiin keskenään kuulumisia, mutta sitten aika monta puhelua kerkesi molemmat soittaa myös tahoilla. Ja tota, oltiin, oltiin tota Mikkelissä lataamassa autoa, kun jutteli yhden asiakkaan kanssa tällaista autenttista tilanteesta, kun siellä oli strategia tai strategiaprosessia strategi viemässä aika isolla johtoryhmällä ja siinä on hallitus mukana. Että, että me ollaan päästy siihen vaiheeseen, että eri liiketoiminnoissa alkaa olla jonkinlaiset käsitykset niistä valinnoista, mutta meidän pitäisi jotenkin yhdessä säätää sitä lentokorkeutta siten, että, että päästään oikeasti työstämään niitä asioita eteenpäin. Että, että kun siltä johtoryhmältä meidän loppua niin puhti ja into ja energia, kun ne kaikki arjen tulipalot lyö päälle. Ja minusta se, niin kuin se kuva, itse asiassa kuvaa aika hyvin, että, että sieltä, sieltä, ne kultahiput, mitä sieltä tulee läpi, niin nehän on itse asiassa ollut siellä mukana usein koko sen matkan. Ja siksi ne siellä lopussa maistuu jo aika tutulta. Että eikö me olla käsitelty jo näitä asioita? Että eikö me pitäisi päästä jo eteenpäin? Ja, ja tuota, sitten todettiin yhdessä, että se vähän niin kuin kuuluu tähän strategiaprosessiin, että, että, siinä on välillä myöskin semmoisia niin junnaavia elementtejä ja, ja tosiaankin se tunne siitä, että, että ollaan me näitä jo käsitelty ja kuitenkin pitäisi jaksaa ne jollain tavalla kiteyttää ja viedä eteenpäin. Joo. Eli siellä on ne, ensimmäinen askel on tämä ymmärrys. Joo. Mitä se tarkoittaa? Ja, ja, ja Sitä kautta oikeastaan sitten päästiin tähän niin kuin nelivaiheeseen porrastukseen, että, että, että löytyisikö joku semmoinen niin simppeli askelus. Vaikka niin, että jos meidän tämän strategiaprojektin kautta olisi tarkoitus päästä joen toiselta rannalta toiselle rannalle. Että käy ainakin näillä kivillä, viivähdä ainakin näillä kivillä. Ja, ja jos niitä on, kun niitä tässä tapauksessa on neljä niitä kiviä, niin varmista se, että sulla riittää energiaa myös niille kahdelle viimeiselle kivelle. Jos sulla on 100 yksikköä käytettävissä energiaa, niin olisi hyvä, että silloin se vaikkapa sitten 25 ja 25 kahdella viimeisellä kivellä. Ja tosiaan siinä on sitten neljä, näillä on sitten totta kai ihan nimetkin näillä, näillä vaiheilla, että silloin se ymmärrys, jossa puhutaan ihan siitä, että, että miksi me pärjätään niin kuin me pärjätään, miksi joku asiakas ostaa meiltä miksi joku asiakas lakkas ostamasta meiltä, miksi joku ei ole koskaan ostanut, miksi joku hakee meille töihin, miksi, miksi joku ei hae meille töihin, miksi joku lähti pois. Ja onko meillä aidosti perusteet sille omalle ymmärrykselle. Sen jälkeen päästään näkemysvaiheeseen, jossa me otetaan kantaa siihen, että mihin tulevaisuuden kilpailu me ollaan tätä, tätä liiketoimintaa tätä yritystä valmentamassa. Mihin maailma menee ja miten me mennään asemoitua siihen. Näiden seurauksena meillä alkaa olla jo käsitys tämmöistä niin strategisista olettamuksista, minkä perusteella me lähdetään sitten tekemään valintoja, joka on se kolmas vaihe. Ja, ja sitten tulee sitten se toteutus, että, mikä on, niin kuin viittas, että mikä on se systemaattinen tapa sitten sillä arjen keskellä oikeasti vaan niin kuin päättäväisesti läpi viedä niitä valittuja tärkeitä asioita. Olkoon ne sitten vaikka must battleja tai strategisia kärkihankkeita. Joo. Kuulostaa ihan järkevältä, onko toi tavallaan tämä näkemys, niin kuinka lähellä siis sitä visiota vai onko ne ihan kaksi erillistä asiaa? No, kyllä, me, kyllä me jotenkin niin kuin se visio tai, tai, no joo, varmasti visio on, on, on niin kuin tietyllä tavalla hyvin pitkälti sitä samaa. Ehkä, ehkä mä niinku itse ajattelen sitä näkemystä jotenkin niinku konkreettisempana, että et itselleni niinku visioon sisältyy. Se on muuten jänne juttu, että ihmistä antaa visioille vähän erilaisia määreitä. Mutta mulle siinä visiossa on niinku myös, myös tavallaan tunnetta, siinä on niinku jonkinlaista haavetta mukana. Ja tämä nyt olisi ehkä enemmän sellaista niinku skenaarioajattelua siitä, että et, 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 et tavallaan mitä. Niinku, nämä on aina tylsiä ja kömpelöitä nämä urheiluvertaukset, mutta se, että tavallaan millä pelisäännöllä niissä seuraavissa olympiakisoissa pelataan. Siihen me tätä yritystä valmennetaan tavallaan pärjäämään. Se vertaus on sen takia huono, että yrityksen pitäisi pärjätä joka päivä ja urheilija tähtää johonkin tiettyihin kisoihin, mutta niin mindset on kuitenkin se. Ja sitten niin kuin tietyllä tavalla ymmärrätte sitä toimintaympäristöä. Joo, mainitsit sanan skenaario. Mä niin kuuntelin tänne Risto Siilasmaan paranoidioptimistikirja, optimistikirja, jolla on sama lukija, ääni kuin omalla uusi neuvotteluvaltakirjalla, niin siinä mä sain pientä boostia, kun ihmiset koki sen niin kuin samaksi äänimaisemaksi. Niin tuota, ää, siinähän oli tämmöinen, että siinä niin kuin mun, mun suppilossa ne oli niin pisiä tasolla olevia niin kuin optimistisia skenaarioita, joihin toivotaan, että päästään, ja siellä on kaikki hyvin, ja kilpailu etu kasvaa ja paranee, ja voittoja tulee lisää, ja jotenkin tämmöinen mustia mirrimainen lopputulema sieltä. Niin kuin muutama vuosi taaksepäin katsottuna. Mutta sitten siellä oli yhtä lailla tämmöinen tuota, paranoideja, karikkoja ja ehkä mä vähän sitä kaipasin. Tämä oli tämmöinen hieno tuota, optimistinen kirja, niin mun oli aika vähän tätä tavallaan niinku pessimististä fiilistelyä <lacht> <lacht> tai niitä mörköjä, että mm. oliko tähän syynsä. No, Vai onko to... äh, paranoidiskenaario on vähän semmoinen, mihin te ette itse, niinku pistäisi paukkuja? No ei, ei, ei. kyllä ky ky tota, ky meillä vaikka niinku, jokaisessa strategiaprosessissa niin otetaan kantaa, me puhutaan niin tsunamiriskeistä, esimerkiksi tietysti riskeistä ja skenaarioista ja kaikesta muusta ja sitten tietysti ne äärimmäiset tsunamiriskit on sitten niin nimensä mukaisesti niitä, jotka kääntää elämän ja maailman sitten kokonaan ylös alasin, että, että onhan ne totta kai huomioitava. jotenkin ehkä itse ajattelen sitä silleen, että niihin ei voi jäädä niin rypemään. Mutta, mutta, tuotta, mutta, maailmahan kuuluu toki ottaa sen näkymä ihan se sellaisena kuin se on. Joo. Hyvä juttu, niin tuota sitten. Ehkä, jos, jos, mä saan tuohon lyhyesti vielä lisätä, niin mä ehkä itse ajattelen sillä tavalla, että se, se, paranoidi, se, paranoidipuoli saa olla oikeastaan tuossa niin kuin siinä strategiatyössä ja sen, sen läpi viene sen niin olkapäällä koko ajan. Että, että meillä menen, selkeästi menee sekaisin siis se, suunnittelujänne, missä me tarkastellaan. Jos me ollaan vaikka energiabisneksissä, me saatetaan tehdä tosi pitkäaikaisia investointeja. Sitten toisaalta se strategia voimassaoloaika. Eli meidän pitäisi koko ajan kriittisesti tarkastella niitä, niitä lähtökohtaolettamuksia, joiden me varaa tehtiin, tai pohjalta me tehtiin ne strategiset valinnat. Ja jos niissä lähtökohta lähtökohtaolettamuksissa tapahtuu jotain muutoksia, niin sitten meidän pitäisi olla valmiita koko ajan niinku haastamaan sitä omaa strategiaa. Eli siinä mielessä tota, niin kuin paranoidisuus ei haittaa yhtään, jos se on tässä päälle. Joo, hyvä. No sitten tuota, päästiin jo siihen niin kuin nelosvaiheeseen, eli sitten se toteutus, joka oli se teidän kyselytutkimuksen tuota heikkous, että sitä oikein osattu, niin siellä on sitten ainakin kaksi tämmöistä niin kuin hyväksi havaittua, niin kuin ihan käytännön, niin kuin sanoit, projektityökalua, eli on tämä objektiivisen ja sit sitä edeltävä, ehkä klassisempi tämä Must Win Battles, niin Onko nämä nyt sitten ne kultahippuset, joilla tämä strategia jalkautetaan? Niin, niitä kai on, on monia muitakin. Monia muitakin että, että niin kuin aina sanottiin, että there's many ways to skin the cat. Että, <coughs> että, että tota, et, et, ne on ehkä ne tyypillisimmät. Ehkä, ehkä toimintatavoiltaan niin kuin aikakausiltaan vähän erilaiset. Ja meillä on tietysti niin kuin oma ajattelu siitä, että että mihin tilanteeseen me mitäkin suositellaan, mutta, tuota, mutta, jotenkin luulen, että tyypillistä ihmistä onnistuu sillä tavalla, mihin, mihin niin jengi itse uskoo. Joo, mä haastattelin tätä OKR-kirjan Henri Soraa, laitetaan tuohon linkki, mutta voisitteko te kuvata varsinkin tämä must win battles, että mitä se, mitä se niin tarkoittaa? Niin, eh ehkä, ehkä, niin itse on jotenkin tottunut, semmoinen niin oma best practice siinä on ollut se, että yritykselle ei ole strategian toimeenpanosta, oikeastaan niin kuin systemaattista toimeenpanosta, kokemusta. Niin Mä oon sinne vienyt sisään semmoiseen aika puhtaan niin kuin projektijohtamisen malliin, jossa, jossa niin MVB Must Battle-malli toimii hyvin. Tunnistetaan sieltä ne muutamat keskeiset muutosprojektit sieltä strategiasta, ne niin muutamat mastuin battlet ja, ja, ja sitten tietyllä tavalla sitä pystytään aika suoraviivasti ajamaan tavallaan strategian määrittelystä, että jos strategia on kuitenkin yleensä aina joku muutos jostakin jonnekin, niin se on sitten mahdollista pilkkoa ikään kuin muutosprojekteiksi, jolla on omistaja ja ne on sitten niin ne tärkeimmät niistä on niitä MVP:itä tä tai must -win ja se, ni, niiden johtaminen tavallaan sinne strategiaprosessissa ja sinne, sinne dialogissa on jotenkin kauhean helppoa. Se OKR-malli menee tietysti niiden, kun se tavallaan se strategia pitäisi purkaa ensin tavoitteiksi ja sitten tavallaan kiirisalteiksi ja sitten niihin initiatiiveihin, jotka sitten ikään kuin kontribuoi sinne niihin kiirisalteihin niitä avaintuloksiin, kai liian suomeksi, niin se haaste siinä on siis kokemattomalla porukalla on se, että, että, se yhteys häviää. Että tavallaan kun me ollaan määritelty, että me halutaan olla tätä, että me ollaan nyt tätä, me halutaan olla tota, miten sinne päästään, niin se OKR menee aika monen portaan kautta, että se tavallaan se, se linkki ja yhteys ja läpinäkyvyys siitä häviää. Että tota, aika monessa yrityksessä on tehty niin, että kun tätä kypsyyttä on ajettu ikään kuin ylöspäin, niin on esimerkiksi kaksi vuotta ajettu sitä strategiaa niin kuin must win battleille ja sitten se, on ollut niin kuin, se ajattelu on ollut valmis ikään kuin menemään siitä sitten eteenpäin. Joo, itse olin niin kuin ymmärtävinen, että se OKR on vähän enemmän niin kuin yhteisöllinen, kun ne on tavallaan jaettu ne viisi viis tavoitetta ja sitten tuota, niin, niin, niin tavallaan niin tehdään vähän enemmän tiiminen ja mm. Ja sitten taas toisaalta se, niin kuin siinä on aika vahva oletus, mm. joka on niin kuin, aika nopea sykli kuitenkin tuota strategialle, että kun taas ne must win battleit voi olla sellaisia ikuisuustaisteluita, jotka niin, ei mihinkään, että menee asema sotaan. <laughs> no, <joo. laughs> että... Niin, periaatteessa taistelu on voimassa niin pitkään kuin se on voitettu, että jos ei sille tehdä mm. päivitystä. Ja tosiaan niin, tai prioriteetit ei äh, muutu. Äh, niin. Joo, niin. kun taas siis OKR, sulla on niin kuin, oikeastaan pakko refreshata niitä, tai se on niin vähän huonoa, jos sulla niin kuin, on aina ne samat OKR pyörii mm. siellä kvartaalista toiseen. kyllä. kyllä. Sitten taas niin innostavuus ehkä voi ajatella, että, toki molemmista se voi löytyä, mutta, mutta tota, tuossa tulee mieleen, siis me, jos saa hypätä vähän sinne tutkimuksen puolelle, varmaan mennään sinne kohta syvällisemminkin, jos sinne meidät johdattelet, mutta tota, meillähän on tämmöinen saitti, kun pelastetaan strategia.fi, me ollaan sitten tuotu tämän, pitkänä tavarana sitten niitä, niitä, haastatteluita, mitä, mitä tehtiin lukuisia tähän tämän kirjan tiimoilta. Ja sen kirja on tuotu tavallaan että täsmä, täsmä näkemyksiä, sitaatteja ja sit todettiin, että monet tarinat ansaitsivat sen kokonaan kirjoittamisenkin. Ja yksi esimerkki on tuo kotipizza, jossa sitten on tosi, tosi tota systemaattisesti käytetty tätä OKR-mallia, ja voi kuvitella sen niin kuin se innostavuuden kuitenkin siellä. T to toi, Tommi kertoi sitä, sitä niin, että kun heillä, heillä oli, niin kuin, ja tämä on siis tosiaan siellä luettavissa sillä meidän sama tarina, että kun he ensin olivat strategiatyössä tunnistaneet tämmöisen niin kuin tulevaisuuden asiakas, tulevaisuuden henkilöstö, tulevaisuuden ravintola ja niin edelleen viisi teemaa, ja sitten heillä oli kuhunkin teemaan mietitty tällainen niin kuin OKR. Ja se tulevaisuuden asiakas esimerkiksi oli niin, että, että se O-taso, se objective oli semmoinen niin suoraan lainausta mukaan niin tämmöinen Buzz Lightyear-mainen niin kohti ääretöntä ja sen ohityyppinen, tyyppinen niin kuin nopein halutuin kuumin. Mutta sitten se KR-taso on hyvin konkreettinen, että vaikka tämän kvartaalin loppuun mennessä pizzojen kotiinkuljetusten aika vähenee 41 minuutista 30 minuuttia niin, niin jo, niin kuin, sehän on jo heti sellainen kihelmöivä, että voi vitsit, että mm. tuommoista olisi kiva päästä tekemään. Mm. Niissä, niissä on, niin kuin molemmissa on puolensa tosi vahvasti. Joo. Ja joskus aina mietin, siis se on ollut kyllä huikea menestys. Sekin siis tavallaan vähän samoja elementtejä kuin siinä mustissa mielessä, että tämmöinen moni, monipaikkainen, tota, pikkasen niin vaikuttava homma, niin saadaan niin kuin lentää niin kuin todella Isoin kasvuus on jännä sitten nähdä, se on jatkunut Orklankin omistuksessa, että Orkla on pystynyt pitämään tavallaan. Oletteko te tota siis pohtinut, että jos saat niinku divisiona, divisioona, niin onko siinä eroa, jos sä oot niinku itsenäinen yhtiö? Niin... On siinä eroa siitä näkökulmasta, että entistä isompi asia on, tai entistä enemmän tulee annettuna. Mm -hmm. Toki tietysti sama asia voi tulla niinku strategiasta ja omistajan tahtotilan kautta, mutta, mutta kyllähän kyllä tietysti niinku liiketoimintadivisioon tahtoo olla enemmän toimia kapeimmassa laatikossa. Joo, ja sieltä sitten puuttuu usein hallitus. Et tota voisi pohtia. Mulla oli Ville Tolvanen täällä vieraana, ja Ville on innovatiivinen kaveri, ja oikeastaan munkin tämä että yhteisö on niin kuin hänen omistajatyhteisöstä, yhteisöstä niin copy with pride tehty, ja toivon teillekin näyttää olevan eläväinen niin kuin yhteisön alku, tämä pelastetaan strategiaa, ja laitetaan siihenkin linkki. Mutta tuota, hänellä oli tämä konsepti, Board as a service, eli tavallaan tuotiin tuodaan niin hallitus tämmöiseksi niin vähän osa-aikaiseksi, työrukkaseksi, joka siis siinä hallituksen puheenjohtajan ja omistajan ja sitten johtoryhmän välissä voi tekee oikeita työtä, eikä, eikä vaan niin viisastele tai, tai niin tee niitä kuivia strategiapalavereja. Niin, niin, tämä saattaa jäädä divisionista kokonaan puuttumalla, mutta sitten itse asiassa tässä teidän kirjassa se oli mielenkiintoinen se just se nelosvaihe, eli se tavallaan rivihenkilökunta tai mikä se nyt on parempi nimi sille koko koko niin kuin, työyhteisölle, niin se on usein se puuttuva palikka, mutta tunnistatteko te noin neljä tasoa ja tavallaan onko siinä joku niin kuin, lanka, miten näiden omistaja- ja hallitusjohtoryhmää henkilökunta välillä luovitaan strategian käytössä? Halo no, Mä voin ainakin aloittaa sillä tavalla, jos viittaan toiseen tällaiseen esimerkkiin, mitä, mitä tota kuvattiin siellä, siellä mainitulla saitilla. Tuo toi Karelia ammattikorkeakoulu oli tehnyt tosi hyvin minusta sellaisen, oikeastaan niin kuin by the book käyttänyt house space digitaalista alustaa. Ja, ja siellä sitten oikeastaan, tietenkään siinä kohtaa näistä, näistä neljästä vaiheesta sillä tavalla tietämättä, mutta se oli hyvin tunnistettavissa samat vaiheet. Ja, ja siten, että periaatteessa mahdollisimman suurella joukolla jopa niin, että, että, että niin kuin kaikki henkilöstöstä pystyy osallistumaan sen kunkin vaiheen kautta sen, sen yhteisen ymmärryksen muodostumiseen. Sen jälkeen johto voi ottaa sen niin kuin, pallon sieltä, että hei, kuultiinko me teitä oikein, ymmärrettikö me teidät oikein. Ja, ja näistä ja näistä syistä me viedään nyt nämä, nämä osa-alueet näistä teidän kommenteista niin seuraavaan vaiheeseen, joka on se näkemys taas työstetään koko porukalla. Taas taas niin kuin johto vetää sitä yhteen ja, ja tuota, vie eteenpäin. Niin, niin ainakin niin kuin teknologia mahdollistaa tänä päivänä mm. oikeastaan ihan ja niin kokonaisvaltaisen osallistamisen kuin mahdollista että... Ja sitten jos, jos tartutaan siihen sun niin kuin tavallaan neljän tasoon kiinni, niin, niin mä jotenkin niin itse ajattelen sen asian niin, että että omistaja, niin kuin valveutunut omistaja määrittää niin strategialle ne laveet raamit, eli sen omistajan tahtotilan ja, ja, ja omistajastrategian. Ja nyt on ollut tosi mielenkiintoinen viime kevät, että useammassa yhtiössä, ja no, uskallan sanoa nimelläkin, että tuota, esimerkiksi Reaktorissa tai skn niin jossa molemmissa on selkeät henkilö, henkilöpääomistajat, niin, niin, toki tosi erityyppisiä yhtiöitä, niin molemmissa niin me ollaan Oltu siinä tilanteessa, että mä, oon, mä oon hallituksen puheenjohtajana pyytänyt omistajia tekemään tämmöisen niin omistajien tahtotilan. Ja se on tehty vähän tälleen kaaneman, kaanemanlaisittain tämmöisenä premorttemina, että jos viiden vuoden päästä kilistellään ja täällä yhdessä niin, ja todetaan, että on ollut hyvä viisivuotisjakso, niin mitä on tapahtunut. Ja se on ollut tosi hauska harjoitus. Mutta siis mun mielestä omistajan rooli ja valveutunut omistaja ei tee strategiaa, vaan se tekee omistajastrategiaa ja sen omistajan tahtotilaan. Sitten sen jälkeen niin kuin johto omistaa strategian, ei hallitus. Johto, tekee, johto vastaa strategiasta, koska jos se on hallituksen tekemä strategia, niin sä et, sä et niin kuin nykyaikana saa niitä parhaita tyyppejä tekemään sitä niin kuin sinunkin tuntemista toimitusjohtajista. Niin kyllä mä luulen, että aika iso osa niistä haluaa kokea, että se strategia on niin kuin johdon, jonka sitten hallitus hyväksyy. Hallitus totta kai sparraa, Hallitus parraa, ja jos se omistaja piirtää ison laatikon, niin hallitus voi piirtää sitten vähän pienemmän laatikon, mutta kuitenkin johdon vastuulla se on. Ja sitten jotenkin niin päin, että johto tekee sen henkilöstön kanssa, sitouttaa sen henkilöstön ja sitten hyväksyttää hallitukselle. Joo, kuulostaa Et, viisalta ehkä tämä Villen idea, että siellä olisi niin muutamia nuolia. Hänellä tietysti se digitalisaatio, joka voisi olla siis semmoinen, joka ehkä on hieman hyötyy siitä, että se, se on niinku asiantuntijapalvelu myös sieltä hallitukselta sille johdolle, eli siinä ehkä sitä viisastelusta voi olla hyötyä. Sitten toinen on tämä mun oma osaaminen, eli yrityskaupat ja rahoitus, mm. ja ne on semmoisia spessuhommia, että harvalla toimarilla niistä on niinku mm. käytännön kokemusta. Et niinku, muuten on sataprostin samaa mieltä, joo. mutta kontraan Mut, näillä kahdella ehkä. Joo, jos, jos saan sen verran haastaa tässä sitä niin kuin näkemystä, että tämä on niin kolme asiaa. Yksi on se, että tänäkin päivänä voisin sanoa että jokaisessa hallituksessa niin, niin as, hallituksen asiantuntijajäsenillä jäsenillä on, on niin kuin projekteja johdon kanssa. Et kyllä mun mielestä niin moderniin hallitustyön kuuluu kaikissa niissä yhtiöissä, mitä mä tiedän, niin kaikissa kuuluu se, että, että on niin kuin dedikoituja rooleja. Mutta ne aina menee niin, että ne on toimitusjohtajan hyväksymiä. Ja mielellään toimitusjohtajan toimiksi annostaa. Sitten ehkä semmoinen haaste siitä, että jos, jos hallitus ottaa sen operatiivisen roolin, niin siinä on vähän semmoinen, niin kuin tavallaan, että jos sun esimies on sulla töissä, mm -hmm. niin kykenetkö se johtona olemaan sille kriittinen? Että jotenkin niin kuin, mä henkilökohtaisesti kyllä kovasti, kovasti vierastan sitä, että se, se niin kuin, Hallituksesta tulisi paikka nyt sitten niin kuin digitalisaation asiantuntemus, jota toteutetaan mieluummin niin, että ikään kuin johto etsii hallitusparraa ja sitten hallitus voi olla kuitenkin sitten se ikään kuin se taho, joka sitten niin kuin oikeasti, jonka tehtävä on niin kuin saada johtoa tekemään aikaan parempia päätöksiä. Sen takia me ollaan olemassa. Ei me olla nykyajan hallituksessa olemassa sen takia, että me tehtäisiin päätöksiä. Totta kai me tehdään ne muodolliset päätökset, mutta kyllähän me ollaan niin sparraamassa johtoa tekemään parempia päätöksiä. Joo, joo. kyllä se näin on jotenkin vaan siis säälittää se tavallaan hallituksen niin kuin liian kapea rooli, että, että kun se on siellä omistajan ja johdon puristuksessa, niin toivoisi, että sieltä löytyisi vähän lihavampi rooli kuin vaan niin kuin tuota hallinnollinen koneisto. Niin, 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 mä en näe sitä kyllä kuin niin kuin hallinnollisena, mä näen sen valmentavana. Joo, ja, ja mun mielestä se on, se, on niinku, se on, täysin keskeinen rooli, että kun mietit sitä, että miten valtava yksi johto on kuitenkin organisaatiossa viime kädessä ja varsinkin mm. toimitusjohtaja. Että kyllä mä näen sen niinku valmennussuhteena ja toisaalta se on sitten taas niinku hallitukselle, hallitukselle siitä, siitä on pakko tykätä. Mm. Ja sitten jos haluaa olla tekemässä operatiivisia päätöksiä, niin, niin sitten sitten tavallaan siihen on eri roolit. Että kyllä, niin kuin ehkä itse sanoisin jopa niin, että joskus haasteellista on se, että toimitusjohtajat tulee hallitukseen, eikä ne muista sitä toimitusjohtajan identiteettiä ja jättää no, sinne joo. työpaikalle, koska se roolihan on hallituksen mm -hmm. eri. Joo, kyllä kyllä. Joo. Lähinnä vaan itse havaitset sen hallituksen puheenjohtajan ja toimarin välinen sparraussuhde tietysti niin kuin äärimmäisen vahva yleensä ja sitten muut jää vähän niin, kuin niin. Kyllä. <totus> kyllä. ehkä tuohon voisi niinku sen, sen näkökulman tuoda vielä, että, et vaikka se niinku rakenteellisesti menee just noin, niin kuin Mika sanoi, että kyllä se johdon, johdon täytyy kantaa päävastuusta strategian valmistelusta, jotta se aidosti siihen sitoutuu, mutta sitten sen käytännön strategiaprosessin näkökulmasta, niin kyllähän se hallitus voi olla tosi aktiivisesti siinä työssä kuitenkin mukana. Kuuluu allekin. Ja kuuluu olla, että maailma muuttuu kuitenkin niin nopeasti, että meillä ei ole oikeastaan varaa jättää kenenkään aivokapasiteettia käyttämättä siinä strategiatyössä. Joo. Hyvä juttu siis toi. Ää, ehkä tuosta sitten niin vielä, vielä sitä johtamisesta, jos nyt on se tavallaan se heikkous, on se kolmosen arvosana, eli, se toteutus, niin tämä johtoryhmän ja organisaation välinen. Teillä oli semmoinen mukava aaltoliike siellä, tavallaan että se siellä pyörii ja sitten siinä pitää ottaa, se, ottaa vaan porukka tekemään sitä käytännössä ja sitten se kuitenkin menee ylös ja alas, niin kertokaa siitä tavallaan strategian jalkautuksen johtamisesta. Niin ehkä se, se meidän kantava ajatus oli se, että jos, jos, has, hal, jos, tuota, jos se strategian päivitys ja strategian laadintaprosessi on, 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 on tehty yhdessä koko organisaation kanssa, niin sitä strategiaa ei tarvitse jalkauttaa. Et, et vähän vähän tämmöinen niin sanaleikki, että jos ihmisellä on mahdollisuus käsittää, niin ei tarvitse jalkauttaa. Et tota, ja, ja käsittäminenhän tarkoittaa suomen kielessä niin kuin niin kuin etymologisesti käsissä pitämistä, että, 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 että jotenkin sitä strategiaa niin kuin laadintavaiheessa pitäisi organisaation pystyä konkreettisesti pitämään käsissään. Ja, ja, ja se aaltokuvio oikeastaan liittyy liittyy pitkälti siihen kysymykseen, että, että, että tavalla tai toisella meidän pitäisi pystyä tekemään sitä strategiaa niin kuin dialogissa sen koko organisaation kanssa. Ja se on, se on niin kuin mahdollista jos siihen haluaa Öm, ja sitten se, niinku sen asian kääntöpuoli on se, että se, se niinku mun mielestä sanotaan, että niinku menneisyyden tapa ja ei niin kauhean toimiva tapa on se, että et, et se jää niinku hallituksen ja johdon väliseksi pingikseksi ja se, se sparraussuhde on elintärkeä, mutta jos se tavallaan syntyy se, se on siinä hallituksen ja johdon välillä pelkästään, niin se muu organisaatio jää ulkopuoliseksi ja sitten me ollaan jalkauttamassa jotakin, joka on valmista ja se on aina paljon vaikeampaa. Ihmiset Joo. vierastaa muualla tehtyjä päätöksiä. Joo, sanoppas vielä tuosta toi jäi tämä Kaanemelnalainen, tuota, niin kun ensin visualisoidaan se shangri tai joku onnella ja sitten mietitään, että mitkä oli ne askeleet, jotka johti sinne. Niin. Oliko tämä se idea tässä? Niin, se on vähän tämmöinen reverse engineer-tyyppinen ajattelu siitä, että, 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 että se Kahnemanin niin, niin pre-mortem, mistä Kahneman mm. puhuu, niin puhuu siitä, että se kysymys suurin piirtein lähtee siitä liikkeelle, että jos niin paranoidi versio siitä, tämä minun olisi optimistinen äskeinen. Mm. Niin esimerkki, mutta paranoidi lähtee siitä, että jos tämä hanke, jos tämä yrityskauppa menee kuitenkin vihkoon, mm. kahden vuoden päästä todetaan, että tämä oli niin todella huono sijoitus, niin mitä on tapahtunut? Mm. Sehän on niin kuin tavallaan se ajattelu, että lähdetään sieltä ikään kuin peruuttamaan ne niin kuin edelleenkin ne paranoidit skenaariot, mutta tuota, tämä, tämä tuota, vaihtoehtoinen tapa, mitä äsken tuossa kuvasin, niin on sitten se optimistinen. Joo, Joo ja nyt voi tietysti toimiakin, että tavallaan, ja sitten se menee varmaan sillä, että niin kuin hetki ennen niin sitä tapahtui niin kuin näin ja näin ne polut sitten, mitkä, mitkä vaan niin kuin johti tuohon. Mutta tietysti siinä on vähän tämmöinen seteris paribus, että niin kuin maailman ympärillä kampittaa sua koko ajan. Sepäin juuri. Joo. Ja tuosta toi ja, ja joku toinen, toinen niin kuin kela, kela tosta, niin, ää, niin siis tämä tämmöinen kompensaatio, ja teidän mielestä hyvä, hyvä, tämä strategia sitoo niin ja bonuksia ja KPI ne, it, it, tuota, kytkiä tuota, palkkioihin ja niin poispäin? No toki, tuo, tuo, on tietysti ehkä sillä tavalla sellainen ilmeinen vastaus, jos me pystytään sinne luontevaa kytkös tekemään sinne, sinne kompensaatiotasolle, niin se olisi totta kai tosi hyvä kauhean helppoa se ei välttämättä ole, hirveän vähän loppujen lopuksi törmää, tai ainakin itse törmää niin tosi aukottomiin systemaattisiin reiluihin palkitsemismalleihin, mutta kyllä se tahtotilana on tosi hyvä. Hmm. Joo, tuossa OKRssä mua vähän hämmästytti se, että tavallaan että ne on niin kuin, suositellaan, että ne kompensaatioista. Joo, Siihen kyllä. Filosofian kuuluu se, että... Joo, että, että se... tavallaan se, tavallaan ne sotit on semmoisia niin mahdottomia, mutta niitä ei kukaan niin kuin sitten tavallaan kompensaation pohjaksi laita. Just näin mm -hmm. intuitiivisesti voisi ajatella, että just, just niistä kannattaisi sitten palkita. Mutta... Joo, mm -hmm. että tavallaan se organisaatio saattaa menettää jotain, jotain niin kuin semmoista niin kuin kohesioita ja niin kuin arvoja, jotka, jos ne niitä kaikki vaan mitataan, mm -hmm. mitataan lukuina. Joo, mutta mä oon sun kanssa samaa mieltä, että jotenkin itse on todennut sen, että meidän palkitsemisjärjestelmät on sillä lailla, aika monessa organisaatiossa, jos luvalla sanon, niin vähän silleen laiskoja, että, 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 siellä on se tulosmittari. Ja monta kertaa se näyttäytyy niin kuin tämmöisenä oikeudenmukaisuus ikään kuin välineenä, kun jotenkin itse ajattelisin sitä, että sen palkitsemisen pitäisi olla kuitenkin niin kuin ohjausväline, ikään kuin työkalu sen muutoksen aikaansaamiseksi. Ja joskus mm. voisi palkita siitä, mitä, mitä ehkä nyt vaikka mustissa mirissä tehtiin, niin Palkita siitä, että mitä jos palkitaankin siitä muutoksesta, joka organisaatiolle lähtökohtaisesti on epämukavin tehdä, joka on, niin kuin on eniten luonnonvastainen, niin, niin tietyllä tavalla siihen sen, sen, ikään kuin sen palkitsemisen voi kytkeä ja siihen liittyvään KPI. Mutta tota, filosofioita on todella monia. Ehkä sen takia se on tämän kaiken rikkaus. Joo. Ja no tuossa vielä tosiaan sanoitte, että täällä on muitakin keissejä, ainakin tuo niin kuin oli yksi. Siellä Joo. tavallaan Microsoft-maailma on niin kuin aika, aika karu, niin nyt siellä, siellä löytyy kuitenkin strategia, jossa lähdetään tätä kehittämään. Oliko siinä jotain, niin kuin mikä kiinnitti huomiota? No siinä oli ehkä, ehkä niin oli kaikissa, kaikissa keisseissä aina, aina tota, tosi kiehtovasti omat niin ominaispiirteensä. Ylipäätään se oli yksi minusta kiinnostava havainto, kun tosiaankin Tota, me tuon kasvuryhmän kanssa tehtiin tosi paljon yhteistyötä siinä, että, että tota, saatiin havainnoida ja, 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 tutkia siellä mukana olevia yrityksiä. Sieltä paljon tuli sitten niitä toimitusjohtajia omistajia, ketä haastateltiin. Niitä oli varmaan luokkaa 25 haastattelua. Niitä syvennettiin myös johdolle suunnatulla sähköisillä kyselyillä. sitten oli tota, myös henkilöstökyselyitä, missä pystyttiin sitten mittaamaan se, että, tai tutkimaan sitä, että, että kuinka se strategiatyö aidosti näyttäytyy siellä taas niinku henkilöstön näkökulmasta, ja näiden kautta sitten syntyi se, syntyi se tota, ää, niinku havaintojen runsaus. Ja tosiaan siinä oli, oli jotenkin kauhean inspiroivaa nähdä, että semmoista varsinaista hopealuotia siellä ei niinku strategiatyöhön liittyen kauhean herkästi löydy, vaan, vaan pystyy tosi monella eri tavoilla tekemään menestyksekkäitä strategioita. Ja sitten jos tullaan hir näin pitkällä kierroksella siihen sun kysymykseen ja se Inno, innofaktoriin, niin mikä siinä oli, oli sitten kiinnostava erityispiirre, niin siinä, siinä paljon näkyy se, se, niin kuin se tavoitteen asetanna ja niin, tämmöisen rohkean visionäärisyyden voima ja merkitys, että, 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 että vaikka, vaikka yritys on noinkin isoksi jo, jo, kasvanut, niin miten iso merkitys siinä on sen, sen niin perustaja-omistajan ja tahdolla ja sillä, että vähän niin kuin tuota sitä Buzz Lightyearia toisen kerran käyttää, että, että pannaan niin rima ja tavoite rohkeasti tosi korkealle ja sitten uskotaan, että kyllä me siihen löydetään sitten keinot sen, sen tuota saavuttamiseen. Se, oli, se, se, toimi heille. Joo, joo kaivaa sali siellä todellakin. Ja Mut mä... jää. No, tota, joo, niin, tuosta jäi, jäi, mieleen, kun, kun tuota Mika siis sitten sanoi tuosta yrityskaupasta, että siis niitähän mä teen työksi, niin mä oon niin kuin varmaan sata hallitus tehnyt jostain yrityskaupasta, joka sitten menee läpi tai, tai, sitten ei, mene läpi siellä hallituksessa ja sitten menee toteutukseen, niissä on tietty kaava ja, ja niissä on, on, myös niin kuin sitä jonkinlaista strategian yhdistelmää sitten. Ja, ja tuota, Onko teillä niin kuin tästä yrityskauppojen ja strategian yhdistämisestä joku, joku niin kuin näkemys? No tota, tämä on, tää on tämmönen ehkä enemmän kevennys siitä, että muistan aikanaan, kun Timo Santalainen sanoi, että mikä ero on yrityskaupalla ja strategisella yrityskaupalla, niin se strateginen yrityskauppa on se, jota järjellä ei voi perustella. <tos> <tos> ja, tota, ja, ja. Mutta kyllähän se, kyllähän se, jos miettii kasvustrategiassa, niin se on, se on, se on toki siinä, siinä tota, prosessissa aika monella toimijalla niin kuin make or buy. Ja, ja, ja jos nyt saan sen verran sitä mustista ja meristä vielä puhua, niin kuin meilläkin vaikka, niin Ruotsi ja Norja, jos miettii sitä niin kuin omaa jaksoa, niin Ruotsihan tehtiin 2014-2015 yrityskaupoilla ja siellä tehtiin niitä suhteellisen paljon. Ja Norja tehtiin taas niin kuin Greenfieldinä johtuen siitä, että se, se tota siellä ei ollut mitään kunnollista ostettavaa. Se, oli, se, markkina oli niin fragmentoitunut. Jälkikäteen ajatellen, ja näitä ei voi to, tietenkään verrata, verrata, Molemmat on tällä hetkellä menestyneitä liiketoimintoja, mutta kai se Greenfield oli paljon, paljon niin kuin, se oli helpompi. Ja se, sen niin riskituotto ja panossuhde oli parempi, mutta, mutta niin, nyt jos miettii niin kuin kasvustrategiaa niin kokonaisuudessaan, niin siellähän se on tietyllä tavalla niin kuin omana, omana, tietysti niin kuin vaihtoehtona – Joo, no happy endi sinne ruotsillekin tapahtuu, että kai siellä miljardiarvossa näkyy sekin. Että, että tota, no mä ajattelin vähän puhun omaa kirjaa, että ehkä vaan yrityskauppoja, niin strategisia yrityskauppoja kanssa, että kuulosti hyvältä idältä. Mä sen varastan ton idean. Sen verran sanon, sanon vielä se, että kun näitä erilaisia meemejä siitä, että miten iso osa niistä epäonnistuu, niin tota, se on kyllä semmoinen meemi että mitä erilaisimpia lukuja näytetään, että miten pieni osa, epä on, että miten pieni osa onnistuu, niin mä uskallan kyllä väittää, että Joo, jos mittarina on se, että saadaanko se kaikki laskettu hyöty ja saadaanko se tavoite ajassa, niin silloin se luku varmaan on ihan oikea, että reilusti alle puolet onnistuu. Mutta kyllä aika iso osa tuottaa sitten kuitenkin arvoa. Mm -hmm. niin kuin tiety tietyllä tavalla, että kun mä, kun mä niin kuin luulen, että se todellinen käytännön luku on, on, on kuitenkin suurempi. Joo ja tietysti jos et ole ikinä tehnyt, niin helposti epäonnistut, mutta ainakin että on aika huonoja pääomasijoittajia, jos ei ne niin osaa yrityskauppavetosta vetosta, niinku platform-pillin kasvua mm. tehdä. Niin. Siinä mielessä ainakin toivoisin, että heiltä löytyy tämä playbookki sitten. Ja, ja, vielä plugaan tätä yrityskauppa, en mene asiantuntija sinne hallitukseen, joka voi olla sitten semmoiselle yhtiölle, joka ei niitä ole tehnyt, niin hyvä, hyvä mm -hmm. siihen. Kyllä. Äh, hienoa. Tota, mä, tota, tsemppaan varsinkin tätä ja yhteisöä. Mä toivon, että tästäkin niin jengiä liittyy sinne teidän Facebookiin ja, ja tavallaan siitä saadaan niin jatkuvampi yhteisö kuin pelkästään tämän hienon kirjan ja sen, ja sen keissien niin kuin, tota, ympärillä toimiva keskustelu, että, että niin kun, ja, ja, sitten yritykset sitten niin oppii toisiltaan myös sinne ja jakaa, Nimenomaan. jakaa sinne tuota oppeja. Onko teillä vielä tähän niin loppuun jotain teemoja, joita haluaisitte käydä läpi tuosta kirjasta? No ehkä se, ehkä se mitä on vaan niin pakko toistaa sitä viestiä, niin on se, että, että jotenkin oivallettaisiin se, että se strategian niin mystifiointi, ja ehkä lopetan sillä, millä, millä aloitin, että se strategian mystifiointi, mikä, minkälainen maine sillä on monien ihmisten ja monissa organisaatioissa, niin se on, se on niin ihan meidän itsemme tekemää, se ei ole niin strategian vika. Et jos me jotenkin palautettaisiin se keskustelu sille alkuperäiselle tasolle siitä, että strategia on viime kädessä niin suunnitelma menestymisestä tulevaisuudessa. Ei tarvitse olla mitään muuta. Et, et, et niin kuin, mehän tehdään sitä koko ajan, että mulla on viisi lasta ja ja, ja tuota, kaikki, kaikki, on niin kuin murrosiäistä seuraavia, niin me seuraan niidenkin elämää, niin se on kovin strategista, vaikka niinku pariutumisen näkökulma. Sielläkin on niin kuin suunnitelma tietyllä mm. tavalla. Ja, ja, ja no Ehkä ei, ne ei, tekee niitä strategisia yrityskauppoja. Joo, ei, banalisoida tätä keskustelua, mutta jotenkin se ajattelu siitä, että, että, että otettaisiin se niin turhan monimutkaisuus ja akateemisuus pois tästä teemasta. Tämä on, niin kuin heinä, tämä on niin heinäntekojärjellä tehtävä. Tämä on ihan siis talonpoikaisjärki hommaa tämä niin kuin strategiatyö. Ja sitten kun niin kuin ajatella sitä asiaa niin, että tämä on niin kuin ongelmanratkaisua ja, ja niin kuin tässä, tässä niin kuin tavallaan kontekstissa, niin mä luulen, että ihmiset hengittäisi paljon vapaammin. Ja, ja, ja tota, se on minusta niin keskeinen tämmöinen niin kuin asenteellinen näkymä, joka pitäisi pystyä niin organisaatioissa viemään läpi. Hmm. Tuohon päälle oikeastaan olisi helppo jatkaa ja kiertää siihen, mistä, mistä tuossa Sami viimeksi juttelit, eli tästä, tästä tota, yhteisöstä, mitä mekin ajatellaan, että olisi, olisi hienoa tämän teeman ympärille synnyttä. Eli tosiaan se Facebook-sivu pelastetaan strategia, sen alla on sitten ryhmä, pelastuspartio, joka on jo ilahduttavan tota, runsaslukuisesti porukkaa ja, ja aktiivista. Ja just, just tämä, että, että kun me ollaan sitä niin kuin demystifioimassa sitä strategiaa, niin myöskin niin kuin lempeästi popularisoimassa samalla, että uskallettaisiin tuon niitä ihan arkisia kysymyksiä, ja ennen kaikkea hyviä esimerkkejä, omia pähkäilyjä, pohdintoja ja, ja keskusteltaisiin niistä sillä tavalla, että kaikki ymmärtää sen ja se on niin kuin helposti lähestyttävää eikä etäännyttävää se strategiakeskustelu. Ja jos siinä onnistutaan, niin, niin totta silloin tuntuu, että ollaan jotain niin saavutettu, jotain merkittävää. Joo. Ja ehkä toi, itse haastattelin Peter Fredman, joka oli siellä kasvuryhmässä, ja puhui tästä törkeästä lupauksesta, mikä teilläkin on sitten, niin se oli minusta hauska, hauska, konseptia, ja eikä ihmiset voisi tämän tyyppisiä niin lupauksia tai tempauksia tehdä niin keskenään, ja sieltä löytää, löytää sitten vertaistukea. Hienoa, mulla on ollut tuota kirja-arvosteluna tässä tuota Mika Sutisen ja Antti Haapakorvan Pelastetaan strategiaa ja hyvä kirja ja kannattaa ostaa ja, ja tuota, lukea. Kiitoksia. Kiitos. Kiitos. Ja kun olette tänne saakka katsonut tai kuunnellut, niin laittakaa tämä kanava kanssa tilauksia. Kiitoksia.